Terve! 23. päivä tammikuuta. Ihan jäätävä tuuli täällä. Ei jäätävä, mutta kova tuuli. 3 astetta lämmintä ja ruvetaan kahtomaan, onko siellä mitään. Anneli nähnyt, mikä me saa. Mutta juputtaa, juputtaa. Nelli tälle juputtaa. Niin, se on ollut tässä. Joo, tuo. Ei tää joku. Tää on taas. Siellä ne. Tähän kohta toinen verkko. Toinen verkko. Kohta pitäis näkyä jo jotain. Nyt tullu jo ensimmäinen. Katos! Ihan kuin ois vilahtana tulee tuonne. Tähän kohta viimeinen verkko. Viimeistä vii. Tule vaan jo irroteta tätä verkosta. Tule, tule. Jätetään verkosta. Jos et anna rauhassa irrottaa. Aina mitä vaan pureista. Nyt Nelli loppuhui. Ei, siellähän se... Ja tossa vihkoa. Kato se, sieltä elä sieltä työnnä.
sattuu takaraivo, työnnät pääsiin. Jes, siellä oli ihan hyvät kalat. En tiedä kuuluuko videolta mitään, mutta 4 tuollaista kuhanmurkulat. Ai että. Ei muuta kuin kiitoksia tästä ja palhaillaan. Moikka!